Never should have come. Ei vittu homo, ei se, oi! Ei se pääsee nyt lainakseen ohi. Siinä on suikkus vittu. Mikä vittu? Apina ymmyilee sen. Ei meis! Ei, mitä? No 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 no. Ui oi oi. Oi oi oi, apua. Kauheita. Kato yrittää kuitenkin sitä puolta. Mä kyllä tykkään tästäkään otseesta, tää menee niin... Mitä vittu, mitä mä kuolin tohon? Niin kovaa tässä. Ei vittu, mä täytyy makuttaa tulla niitä raasaa sitä. Oh. Sä mahut siitä vitun pantti. Vittu tää tappaa mun ADHD. Mä vaan kuulen vittu helvetin ääniä. Ei vittu se fantti vielä elos. Oi jumalauta. Mä en oikeesti tiedä miten tässä ehkä saattais jopa selvitä. Mutta ei todellakaan ei siitä. Siitä ei pääse. Tässä ei oo ahistava tää kertaa. Mä juoksen. Ei, mitä vittua? Sä oot vaan sairaa. Sit kun mielipuolet, saatana. Siinä on terävä porras. Siinä on kyllä yks vittu mielipuoli toi sattu tuijottaa mun kieluun, saatana. Ai! Kato, kato, näin. Oi, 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 yes. Yes. Miten on mitenkään reilua? Tämä kohtelu. Niin, täällä mä mokkaan sua. Siin vaan pitää niinku just... Siis tosta oikein... ...olla tuuri ja tolleen mullekin tuuri. Mikä vittu tää nyt sen menee? Voi vittu! Miksi minä olen niinku uhrilammas? Apua! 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 Näin jottiin sortua ja... Ei. Antaa sitten psykoosestus, samalla rappusamme. Ei! Ei vittu, mulla on idea. Ei! Et vittu vie mua mukanas. Melkein. Olen siis sun moraali tarpeeksi. Kahmia, nosta minut! Kahmia, nosta! Ei! Kahmia, nosta! Ei! Kahmia, nosta! Toi on kyllä hyvä strategia. Hyvä kahmia. Well done. Jyystä kahmia. Se oli mun plani. Aina kun sitä on vittu demoralaissaan, mutta pitää tappaa itten. Ei! Vittu, sä kokeeksi tähän peliin vittu dead hopin, pitäisikö sillä ylennyks? Eikö? Mä pääsin tähän ulkopuolelle. Pommiakin jopa pääsee. Ei oo! Mitä vittua? Voi jumalauta. Kahmia tulee! Se lähestyy! Kahmia tulee! Ihan minun kotiin on. Vittu se ei vie mua. Tähdet ovat kohdillaan. Se on kyllä. Tommi on kone.
Jos Tommi istuu mun päällä, niin mä en pääse sinne yle. Sit mä jään tähän vittu runkkaan, kun joku saatana kuollut kaala. Joo, niinpä! Ei, se on se Stunlock-strätti, kuule. Se vaan swipeat sut sellai. Se oli vähän kuin Tinder ja swipeat sit aika vahvasti vasemmalta sellai. Bye! Tunnen analyraiskauksen. Boost. Mm, ei tehä nyt mitään. Boost. Yes. Ei tässä pääs. Kyllä tässä pääsee, oota. Ei! Mitä vittua, miksi tää... Miks sä kuolit? Appi loppu kesken. Kiitos pappasi. Hypätään. Hyppää Tommi. Hyppää Tommi, hyppää. Ok. Hei! Wow! Ei jättänä torni. Mä luulen, että tästä kuolee vaan tohon palloon. Ei, okei. Okay. Ball. Miten sä pääset tästä tähän? Saanko kysyä? Mitä vittua? Ei! Ei! Miks mä en päässy sinne ylös? Mulla ei oo kavereita. Siis toi ei kyllä vitun läppärä, mä vaan hyppäsin Tommin päältä ja potkasin sen tennispalloon. Ei vittu Tommi sun kanssa. Tuonne on ihan vitun hankala päästä nyt. Oh, what? Se vaan imas mut. Kuolle enää mä en päässyt maaliin. No. Miks toi ei sime mua? Mitä Tato kyseli? Aika paljon tällä viikonloppuna. Niin, viikonloppuna. Miks tää ei ees ime mua? Psykopaattia sinä laitetaan se pyörä vaan. Keksi pyörä vaan nopea tosta. Ei! Puh! Se on liian myöhäinen. Tisnautuu leikki. Mitä pittua? Mä järjestää työtä ja leikkiä. Ei, mä sain persuun siitä. Kame... Ei, ovikahmi oli petty. Ahmia, vie mut. Vie mut kotiin uudelleen. Voi vittu. Kahmia. Ei taas. Mun se ovi kahmia sanoi. Ovi kahmia. Tähän näin. Pistä suoraks. Ei. Tähän. Noin. Tarvitaan vaan liimaa. Ei, ei! Saatanan mulkosilmänä ja saatanan sekeen. Mä en tiedä mitä vittu tapahtui, mut se tää liikkuu tää mappi, et se koko ajan liikkuu sitä eri paikkaa. Vittu, sit tossa on toi constant reminder of tatu vasemmalla. Mikä? Missä? Missäkin näemme? Ai sitä pikku. Ei oo kivaa kun... Ei ollut tarkoitus laittaa sitä väärää paikkaa. Netikö. Ei taas! Oota pomma vittu teleporttaa mut putkaan. Thank you.
Oh, yes. Kaikki mut vittu kun tatu on mulkotelvänä. Siinä on erhe vaan käynyt. Pistä vaan toiseen. Eikö jo just? Mä siihen jotain väliä vielä. Otetaan kuule tapu siihen väliin kohta. Miettii tekoa siihen. Nytten please, antakaa meille täysimit. Antakaa meille... Oli nopea. Täysimittainen lankku. Nytten on kahmia expanded right. Eikä bro. Mikä kahmia expanded wrong big said? Jaha. Ei! Valitte minut! Ei! Ei noin kovasti. Come on! Ah. Ei, vesi! Me haluta pitää. Ei, se auttaa. Toi tulee kuule sun persuksi. Ai. Ei! Ai! Sillä meni vampaki vielä. No niin, anna sitä. Oh. Oi! Okay. Rahvi antoi sieltä sitä hyvää.